Nämä kaksi viimeistä peliä Kiisto pääsee siis paineettomasti härnäämään. Kärkijoukkoita nyt pallo on Tainio. Tainio laukoo! Tuon ottaa kuitenkin Kiiston maalilla. Päätorjunta vastuu tällä kaudella torjunut Matias Jokiniemi varsin helposti. Hiltusen veljekset totutusti tätä kulmaa rakentelemaan. Lyhyenä pelataan. Joona Hiltunen laittaa matalan keskityksen lopulta boksiin. Sinne se jää pyörimään, kahelin pääsee ampumaan, mutta siinä on lihaa edessä. Siitä kokeilee aikamoista golaasua Nuutti Tykkyläinen, mutta tuokin veto kohdistuu sitten kiistopelaajiin. Pallo uudestaan Joona Hiltuselle. Hiltunen laukoo matala. Matala veto, mutta tuo on helppo pala poimittavaksi Jokiniemelle. Onpa hyvä pallo sinne Lauri Karille. Karri pääsee kokeilemaan. Onko Jirko Sorsa hereillä? No. Nyt on Kahelinilla hyvin tilaa täällä oikealla laidalla. Pääsee keskittämään. Ei pääse, vaan tiputtaa Jere Hiltuselle alaspäin. Hiltunen keskittää velipojalleen. Velipoikaa Joona Hiltusta hakee tuolla. Se tulee varmasti olemaan tänään tuo kupletin juoni. Hyvä katko tällä kertaa Jere Kähköseltä sinne keskialueella. Hiltunen pääsee etenemään pallon kanssa. Ottaa mukaan hyökkäykseen Risto Kahelinin. Kaheli leikkaa keskelle. Ampuu ja ei mene paljon ohi tuo veto. Tainio löytää Jere Hiltusen keskeltä rajaheitolla. Hiltunen pääsee etenemään ja siinä joutuu Trespäk häntä rikkomaan, mutta Siukkola katsoo hyötynäkökulmaa ja pallo pysyy Ipolla. Hiltunen levittää nyt pallon Timo Tahvanaiselle. Pallo uudestaan Joona Hiltuselle, joka laukoo ja pallo on lähellä mennä maaliin. Kojo lukemissa Elisa stadionilla. Hyvä katko nyt Jere Hiltuselta, saa pidettyä pallon itsellään. Hiltunen tulee siihen boksin reunalle ja laukoo, mutta hieman jää voima tuosta laukauksesta uupumaan. Kyllähän se maali tekisi tähän ensimmäisen puoliajan loppulehdille ihan hyvää joensuulaisittain katsottuna. Nyt tulee Hiltunen. Hiltunen löytää boksista Lahnalaakson, mutta tämä viimeistelyylitys on kyllä harmittavan heikko tuosta. Niin tosiaan Kiistohan oli pelaamatta kuukauden tuossa lokakuussa. Nyt tulee Hiltunen ja tästä ottaa kyllä ihan ansaitun varoituksen itselleen Frans-Emil Leppänen. Ainakin sitten tilannetta lähdetään hakemaan. Joona Hiltunen tämä antaa. Keskitys tulee sinne Tahvanaiselle. Tahvanainen pääsee siihen vielä kurottamaan, mutta tuo jatko menee sitten suoraan Matias Peltoniemen hyppysiin. Tällä kertaa mennään pidemmällä suunnitelmalla. Siellä on Antti Ookke! Ja Antti Ookke puskee Ipo tässä ottelussa johtoon! Ja kapteeni nousee korkeimmalle. Aivan loistava kulma sinne takatolpalle. Ja kukas muu kuin Andy Ookke siellä sitten on jatkamassa sitä. Ja tietysti kauden ensimmäinen maali mihin muuhun kuin tärkeimpään paikkaan. Tämä toinen puolisko. Ja voidaan tehdä se toinen maali, kun niitä paikkoja tulee, mutta ei ole sellaista pakkoa tällä hetkellä. Hyvä avaus siinä Tinke Tahvanaiselta. Tuli omille. Pääsi mustapaidat etenemään. Hyvä matkaa. Nyt tulee Kahelin. Kahelin ei ainakaan vielä pääse keskittämään. Nyt löytyy boksista Joona Hiltunen. Hiltunen vetää, mutta laukaus kohti etukulmaa on turhan heppoinen ja
pienelläkin liinisyydellä niitä maaleja olisi voinut syntyä enemmänkin, mutta ehdottomasti kulla-arvoinen pelaaja Jipolle kyseessä. Levitetään pallo oikeaan laitaan Tommi Tainiolle. Boksissa olisi hyvin pelaaja, mutta Tainio tiputtaa Jere Hiltuselle. Hiltunen ampuu ja ampuu pallon maaliin! Aivan loistava laukaus sieltä noin 18 metristä. Vastustamaton veto vasempaan alakulmaan. Ja ei voi kuihailla tuota Hiltusen laukausta, että kyllä kun se jalka on vapaana, niin helposti, helpon näköistä. Hienosti voittaa Kähkönen tässä tilanteessa pallon. Kähkönen, mikä on ratkaisu? Ei, aivan mene tuo sijoitus takakulmaan. Siukkola, erotuomari Siukkola antaa luvan ja Joona Hiltunen laukoo. Onpa hyvä veto. Hyvä veto, mutta se menee hieman liiaksi kohti Matias Jokiniemeä. Hyvä pallo tulee nyt Tomi Paanaselle. Paananen pääsee keskittämään boksiin. Siinä on Leppäsellä. Pallo tulee sinne Leppäselle, mutta hän ei selkä maaliin päin pääse laukomaan. Nyt tulee Lindholmin yritys, mutta tuo on kovin heppoinen. Ja joo, siellä tosiaan Pavel, eli Pasa on odottelemassa varmaan seuraavaa katkoa, mistä tulee sitten sisään. On ollut tällaisessa tehokkaan vaihtomiehen roolissa Jipossa tänä kesänä ja täyttänyt kyllä erittäin hyvin sen osa-alueen. Aina kun tullut kentälle, on ollut vaarallinen, erittäin tekninen pelaaja, erittäin hyvä pallokosketus ja pystyy 1-1 tilanteissa haastamaan saa. Joo, tää on fiksua pelaamista, eli pidetään pallo omilla, ei pakoteta ikään kuin sitä hyökkäystä semmoisille alueille, missä on täyttä. Ja silloin kuitenkin vastustaja joutuu tekemään koko ajan töitä, he väsyy siinä ja sitä kautta sitten meille niitä paikkoja sitten aukeaa. Pääsee Antti Oken katkon jälkeen Jippo hyökkäämään, Nasimov pääsee keskittämään, siinä on paikassa Tainio ja Tainio laukoo pallon maaliin! 0-3, nyt alkaa nousu ykkösen vaikuttamaan aika varmalta. Siinä nähtiin sen Asimovin arvo joukkueelle, eli kaveri tulee sisään, tekee juuri sitä, mitä ajatellaan ja halutaan hänen tekevän. Saa jalan vapaaksi tuolta laidasta 1-1 tilanteessa. Kaunis chippi tuonne taka-alueelle ja siellä taas sitten Tainio pääsee niittaamaan pallon ja 3-0. Jipon vaihtopelkki alkaa jo olemaan kädet pystyssä. Se on ihan ajan kysymys, kun Siukkola viheltää tämän ottelun päättyneeksi. Jos vertaa tuohon vuoteen 2015, anteeksi 2014, kun Jippo viimeksi ykkösessä oli, niin kyllähän se sarjakin on tasokkaampi nykyään kuin silloin. Se on siinä! Nousujuhlat alkaa ja Jippo varmistaa tämän C-lohkon voiton kierrosta ennen päätöstä. Jippo pelaa jalkapallon ykkösessä kaudella 2021. Tämä kausi päättyy Jipon nousujuhliin. On se upeeta nähdä se työn tulos, mitä Kaikki joukkueen jäsenet ja joukkue on tehnyt. Kausi on ollut kaiken kaikkiaan aika vaikea, jos ajatellaan sitä, että meillä on ollut koronatauko. Ei tiedetty, että päästäänkö edes pelaamaan sarjaa. Voidaanko viedä sarja loppuun. Ja,
ja ottelusiirto ja kaikkinensa. Ja nyt ollaan tässä tilanteessa, että yksi peli jäljellä, mutta nousu on varmistunut. Ja kyllä voin sanoa, että tuon alkulohkon kautta, missä oltiin mukana, niin ei jää kyllä epäilystä siitä, että etteikö olisi nousu ollut ansaittu tänä vuonna. Erittäin suuret onnittelut koko Jippo-seura-yhteisölle ja joukkueelle. Valmennusjohtoa pelaajia ja faneja myöten. Sinne pääsee joukkue juhlimaan tätä sarjanousua ja C-lohkon voittoa yhdessä fanien kanssa. Kyllä tämä on urheilun suola, tämä pelaamalla nouseminen. Toisaalta myös sarjoista tippuminen, mutta tämä ilta tänä iltana Vaasassa kaikuu Jippo-huudot kyllä todella komeasti.